Alemme versille 1609 metriä. Heikkinen nimikko lähtö. Pois numero 6, Whether or Not ja 8, Black Eyes Boost. Loppa 4,65 spelet se första avdelning. Strukna numero 6, Whether or Not. Hok otta Black Eyes Boost. Lähtöauto liikkeelle starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään kaksisaltaan. Journey vauhdilla liikkeelle hakee kärkipaikan. 4 Jenkmätsen tuntuman toista rataa pitkin. 3. karteeseen 5 Overfun Match. Nyt Jenkmätsi johtavan kantaa. 5 Overfun Match johtavan rinnalle. 3 Herakleitos F toiseen ulos. Ja 7 Löblixten hekuttaa 3. kohti kärkihevosia. 9 Take a Bow on 3. sulkona. 4 sulkona 10 Cables Cadeau. 1 Get Going Goldi 3. sisällä. Sitten 11 Daddy Boy 5. ulkona ja etusuoraa tullaan. Ja 7 Löblixten on kiertämässä johtohevosen rinnalle. Avauspuolikas, se mennään aikaan 14,5. Kierrossa matkaa maaliin. 7 Löblixten on kiertänyt 3. kautta johtavan rinnalle. Johtavaa seuraa 4 Jenk Mätsä, toisessa ulkona 5 Overfun Mätsä. Tallikarteeseen mennään 3. ulkona 3 Herakleitos F. Suosikki 2 Salton Journey ja selkeä sellainen on kärkipaikalla. 3. sisällä on 1 Get Going Goldie, 4. ulko 9 Take a Bow kiriin 3. kirissä peränsä numero 10 Cape Hills Cadeau. 12 Guyana sisärataa 4. nostaa nyt 4. ulos ja 3. kertoo häneltä myös 11 Daddy Boy. 2 Salton Journey jatkaa kärkipaikalla ja sen nimi 1000 metrin väliajaksi saadaan 15,5. Hyvää vauhtia on pidetty. 7. Löblixten tulee toista rataa pitkin, sillä ei ole enää otetta kärkihevon. 4 Jenk Mats on johtavan takana vailla kiritilaa. Se on kakkossuosikki. 1 Get Going Goldi 3. sisällä. Ulkoa 9 Take a Bow, mutta sekään ei kärkeä kohden etene. Näin 10 Cables Cadeau kääntää kiriin jo 4. ja etenee hyvin. 5 Overfun Mats puolestaan toisesta ulkoa kiriin, kun 300 metriä oli matkaa maaliin. 2 Salton Journey johtaa. 4 Jenk Mats on sen takana. 5 Overfun Mats 3. ja 4. hekuttaa 10 Cables Cadeau. Loppusuoraan tullaan 2 Salton Journey. 5 Overfun Mats olisi yllättäjä. Toto 6-5 peliin. 100 metriä matkaa maaliin. Ne 2 Salton Journey kontra pitää tilannetta hallinnassa. 5 Overfun Mats on kakkosena. 3. on tiukempaa. 1. 2 Salton Journey. Viimeiset 500 metriä 18.5. Sistven 100 meter Arton Femme. Seuraavan lähdön 5 esittelyyn 10 minuuttia. 10 minuuttia Artille Fileringan Lopfem. Lähdön 4 voittajaksi vahvistetaan numero 2 Sultan Journey, 16.9 voittoaika. Salton Journey ja Esa Holopainen avauskohteen voittaja valjakko. 14.5, 15.5 olivat väliajat ja päätöspuolikas vain 18, joten sehän taisi olla eski vähän niin kuin ylivauhtinen kisa. No joo, niinkin voisi ajatella, mutta tämä meni niin kuin tosi helposti tuossa, vaikka on raskaat nuo olosuhteet, niin ei tuntunut se vauhti kyllä miltään. Että ihan, kyllä mä pelkäsin tätä keliä, mutta ei näköjään hyvä, se oli tälle kelillekin. Niin, sehän oli suorastaan miljoonan näköinen koko matkan. No joo, kyllä se oli, että ei sitten vähän löysäsin tuossa loppusuoralla menemään, niin ei kyllä sieltä vielä löytyy, että ihan kiva, että menee tällä tavalla tämä hevonen.
Ja sitten vielä Viktor Kärppä omasta tallista tulessa kolmannessa kohteessa. Sitä paluuta odotetaan todella kovasti. Mitkä on viime tiedot? No ihan hyvä, että hevonen on kyllä aika innokkaan oloinen tuossa lämmityksessä. Toivotaan, että selvittää ravia tuon vitosradan tuossa ja saa hyvä ehjä tartti, niin siitä on hyvä jatkaa. Hienoa. Onneksi tästä. Kiitos. Lähdön 4. Heikkinen lähdön voittaja on suosikki numero 2, Sultan Journey. Heikki Taipale on Sultan Journeyn kasvattaja. Journey Hester AB omistaa. Olli-Pekka Holopainen hoitaa ja Esa Holopainen valmentaa ja ohjasti voiton. 16.9 oli voittoaika. Lämpimät onnittelut. Ja kauden 16 starttiin tulee jo 8. täysosuma. Ja voittaja onnittelemassa ovat Heikkiseltä Joonas, Jukkis, Juhani, Jyrki ja Jeppo. Lähdön 4. Vahvistettu tulojärjestys on 2, 5, 3, 2, 5, 3, Onyx Veldenimolla.